Aikaisemmin kun oltiin tuolla pohjoisessa, niin se oli aina helppo sanoa, että lähdetäänpä kaupungin keskustaan tai kylään keskustaan ja lähdetään katsomaan, että löytyykö muuttuja. Mutta nyt täällä isolla kirkolla, niin se on vähän eri juttu. Täällä näitä kaupunginosia riittää. Jätkä kun on Malmilla asunut ja kasvanut hetken aikaa. En ole asunut, mutta olen käynyt paljon. Asuin tuolla Pohjois-Haagassa itse asiassa. Ai niinkö se? Vähän mä tunne sua sitten ollenkaan. Jaakko päivää. Hui. Kovat odotukset on. Siis jos ei tästä ihmispaljouvesta joku löydy, niin sitten ei löydy mistä. Näin se on. Lähdetään katsoa. Olemme Malmin torilla. Tänään kaikki on täällä hyvin. Tulemme etsimään muuttujaa. Älä mene. Mulla on sulla yksi idea. Moi. Sori, mulla on kiire. Sairaankuljettajat varmaan tarvii uuden tukan. Moi. Onko kiire? Ei. Mihinkäs sitä ambulanssilla kiire olisi? Tuli mieleen semmonen, että kun istut siinä pelkääjän penkillä, että olisitko halunnut huomenna lähteä semmoiseen muodonmuutoksen mukaan, että sulle laitettaisiin uusi tukka ja uudet vaatteet. Ymmärrän. Tosi hyvää päivän jatkoa. Moi moi. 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 Onko sulla huomenna töitä? Ei oo. Oot lomalla? Joo. Pitäisikö sulle laittaa huomenna uusi tukka ja uudet vaatteet? No, kauhean kiva idea. Mut jos sä oot lomalla ja sulla olisi periaatteessa päivä huomenna aikaa, niin jos 9:ltä cool time -kampaamassa aloitettais tuossa keskustassa, niin lähtisikö se? Miten pitkään muuten ees siellä olla? No siinä... Niin, siinä tukan laitossa menis ehkä, olisiko semmonen 3 tuntia. Sitten katsottais vaatteet ja sitten illalla ois Herttoniemessä keikka. Et periaatteessa siinä se ehkä koko päivä pitäisi varata. Apua. Mulla on yksi lähde! Mulla on yksi bisnestapaaminen 1:00. Et muuten se menisi ihan hirmu kivasti, mutta sitä ei pysty perua. Kauan menee siinä tapaamisessa? Tunti. Joo. Se saattaisi onnistua, jos 9:ltä aloitetaan ja sitten voitaisiin 12:30 pitää tauko jonnekin vaikka 3:00. Joo. Ja sitten meikattaisiin susta ehkä sen jälkeen. Joo. No hei, tää kävi vähän liiankin helposti nyt tämä juttu, mutta ihan... Joo, totta. Mutta tehdään sillä lailla, että onko sulla nyt sitten ihan samaan tien mihinkään kiire? Periaatteessa ei. Lähtisikö sä meidän mukaan käymään nyt siellä kampaamossa, niin me voitais alkaa suunnittelemaan tänään se sun hius. Lähtisit meidän kyytiin ja sitten huomenna aamulla alettais toteuttaa sitten se suunnitelma. Mikä jottei. Selvä. Sitten mennään. Niin se Falagenin keskiviikko aamukin, vaikka ei olisi nuorena poikana uskonut. Mut nyt hyvin saadaan, kun lähdetään, niin ehditään 9 aikaa Q-timeille ja lähdemään tekemään tukkaa. Ja tänään voin luvata, että on mielenkiintoinen vieras. Sekin mitä ei osaa kuvata, niin kuin meidän Jaska. Nyt kun saatais vielä tää auto parkkiin, niin alettais olla aika lähellä. Mä luulen, että se Jenni varmaan meitä sillä porstuassa jo oottelee, mutta hyvää kannattaa aina venailla. Hiusten puolesta voi sanoa sen, että uskon, että tullaan tekemään aika klassista tukkaa ja aika semmonen tyylikäs lopputulosta. Q-time on kuuluisa siitä, että niillä on äärettömän kova osaaminen, varsinkin teknisissä leikkauksissa ja värjäämiset menee kuin vettä vaan. Mut meikä heittää tämän auton nyt johonkin tuohon puuvarioon, niin lähdetään katsomaan. Jaa, siellähän se Jenni on. Moi! Et jäänyt kotti? En jäänyt tänä aamuna. Huomenta. Huomenta. Joko meillä Kiira on siellä valmiin. Olokaapa hyvä. Kiitos. Moi! Moi! Mitäpä kuuluu? Hyvä kuuluu. Tässäpä meillä olisi taas Jenni. Hei! Me nähtiinkin jo eilen. Vieläkö on ajatus pysynyt samana vai? Vai ootko saanut nukuttua, vaikka miettinyt koko yö tätä? Koko yö meni miettiessä. About samana pysytään. Joo. Pientä muutosta suunnitelmiin, mutta että ajatuksena
samat hommat mitä eilenkin. Kiva. Okay. Eikä siinä muuta. Aletaanko tekemään saman tien? Aletaan tekemään. Joo, yes. Jenni hiuksessa niin tämä tyvi oli huomattavasti tummempi kuin tämä pittuus. Kyllä. Ja sitten tässä pittuessakin niin löytyy useampaa eri väriä, että siinä niitä käsittelyjä oli alla. Niin mitäs me nyt sitten ensimmäisenä aletaan tekemään? Sulla on tässä jo kupit valmiina, niin mitä sä sekoitat? Me lähdetään laittaa sinne vähän blondorilla, haalistetaan sieltä sitä tyveä tai vähän saadaan purettua sitä tumminta väriä. Ja me saadaan tuotua vähän lämpimämpiä sävyjä sille sinne kokonaisuudessa. Että nyt lähdetään sitten ihan yksinkertaisuudessaan tekemään vaalennusaini. Okei. Elikkä kun puhut blondorista, puhut vaalennusaineesta. Kyllä, juurikin näin. No, ala sä Kiira sekoittaa vaalennusaine ja mä juon sillä aikaa teetä, niin palataan sitten tuolla Jennin tykönä asiaan. Ehdottomasti. Tehdään näin. Meillä Jennin kanssa sattui semmoinen hyvä tuuri, että jos 2 viikkoa aikaisemmin oltaisiin alettu kuvaamaan tätä sarjaa, niin Jenni olisi ollut vielä Saksassa. Sä oot asunut siis siellä jonkun aikaa. Joo, 2 vuotta ehdin asua. Okei. Okay. Mitä sä siellä teit? Henkilökohtainen elämäni sinne vei ja sitten töitä siellä samassa firmassa. Itse asiassa nyt olen tehnyt jo 10 vuotta, mutta sattumoihin siellä alueella, missä asuin, niin siellä oli sitten se sama firma, missä aiemmin tehnyt töitä. Okei. Mikäs fiilis nyt, kun sä et tiedä, että mitä tuolla itsessä tapahtuu? Vähän oot kuullut, mitä Kiira on selittänyt, mutta sulle levitetään vaalennusainetta nyt päähän, niin mikä tunnelma? Ootatko minkälaista lopputulosta? Totta kai hyvää, koska Kiira on tekemässä, mutta jännittää tietysti. Mutta mä oon aina ollut sitä mieltä, että hiukset on uusiutuva luonnonvara, että kyllä ne sit kasvaa ja sitten ihan hirveä. Joo, se on ihan oikea asenne. Tähän katsoa, mitä tulee. No niin, kiva. No nyt ollaan pesupaikalla, niin kerrohan Kiira, mitä nyt tapahtuu? No nyt puretaan täältä tätä aikaisempaa suoraväriä, mikä oli tarttunut tonne latvoihin. Että saadaan sinne vähän kirkkaampi alusta noille seuraaville sävyille, mitä sinne ollaan tuomassa. Ja se tuntuu, että se suoraväri monta kertaa se on todella tiukassa. Että tuntuu, että se ei oikein meinaa lähteä sieltä purkaantumaan. Mutta tässä tilanteessa näyttää, että kyllä se ainakin haalistumaan alkaa sieltä. Joo, ihan hyvin lähtee haalistumaan. Ja tosiaan, kun tummuudeltaan ollaan kuitenkin jättämässä sitä vähän niin kuin tähän tummuuteen, mikä se nyt tällä hetkellä on, niin se ei periaatteessa haittaakaan ihan hirveästi, jos se ei ihan kauttaaltaan sieltä lähde. Joo. Että sinne sitten tyvelle tuodaan se kaikki. Että luottavaisin mielin voit Jenni olla siinä, että ehdottomasti. Osa hiuksista tulee jäämään päähän. Ainakin. Toiset on hyviä värjäyksissä ja toiset leikkauksista, mutta mulle niin kuin vahvinta aluetta on aina ollut tämä tiskaaminen ja näiden kuppien hankaaminen. Että hyvin harvoin tulee epäonnistumisia tässä. Cathill Knife teki mulle uuden paraajon veitte, joka toimii todennäköisesti myös hiusten leikkaamiseen. Otetaanpa tosta osio ja katsotaan, miten se pellaa. Yllättävän hyvin. No nyt on iloisen väristä keittoa. Mitäs värejä nyt tehdään? Nyt tehdään vähän semmoista lämmintä ruskeeta. Okay. Laitetaan tonne tyvelle vähän tummuutta ja jätetään sinne latvaa sitten semmonen kirkkaampi fiilis. Mutta että pysytellään kuitenkin noissa lämpimissä sävyissä. Sopii tosi hyvin meidän muuttujalle. Ja tässä niin kuin sinunkin tapauksessa niin yhdestä tuubista sitä väriä ei tehty. Että jos kyllä Jaska vaan saa kameralle laitettua, niin tuossa on taas monta tuubia rivissä, mistä se väri koostuu. Kyllä. Ja niin kuin huomataan, että tyvelle oma väri ja pituuteen oma väri, että missään tapauksessa yhdestä purkista tätäkään lopputulosta ei saa.
juurikin näin. Mut lähdetäänpä vissiin laittaa päätä kohti noita ja katsotaan mitä tapahtuu. Ehdottomasti. Sä levität Kiira asiakkaalle hiusrajaa ympärille tuota rasvaa, ettei ilmeisesti tartu ihonväri. Joo. Tää on tosi tärkeä jotenkin sitten, kun mennään noihin tummempiin sävyihin, niin laittaa vähän suojaa sinne, että etenkin sitten, no tässä tapauksessa ei ole vielä huolta, että hyvin varmasti lähtee niin kuin ilmankin tätä silleen tuolta iholta pois, mutta että sitten kun aletaan puhumaan niin kuin iäkkäämmästä ihosta tai sitten jos on yhtään kuivempi iho, niin se on paljon vaikeampi saada se väri irtoamaan sieltä niin kuin ja otsalta ja niskasta, niin nyt vähän niin kuin ennakoidaan ja laitetaan sinne joka tapauksessa. Ja sitten jos on heti värjäyksen tai hiustenlaiton jälkeen on menoa jonnekin, niin se on sitten huomattavasti paljon paremman näköinen se kokonaisuus, kun ei ole hirveitä rajoja siellä. Kyllä. Hiusraja täällä on jo itsestäänkin, niin ei tarvitse luoda uutta sinne. Joo. Nyt ollaan siinä vaiheessa, että väri on vaikuttamassa ja Maarit alkaa meikkaamaan meidän muuttujaa. Kerrohan Maarit vähän, että mitä asioita sä otat huomioon, niin kun sä alat jenniä tekemään ja minkälaista meikkiä sä oot suunnitellut? Joo, me lähdetään tekemään Jennille semmoista vähän tummempaa meikkiä, koska kyseessä on nyt iltameikki. Ja se, mitä mä katson Jennissä, on muun muassa silmien väri, että kun on tommoset oikein ihanan siniset silmät, niin me lähdetään vielä entisestään korostamaan niitä, eli mä valitsen sinne vastavärejä, eli me lähdetään semmoiseen kupariseen meikkiin, niin saadaan oikein kunnolla esille sieltä Jennin niin kuin silmien sävy vielä. Ja Jennillä on kivat isot silmät, niin sekin vielä, että saadaan oikein korostettua niitä, niin keskitytään nyt ehkä enemmän tässä meikissä silmiin. Joo. Onko Jenni helppo meikattava vai? On. Jennillä on tosi tasainen iho, melko symmetriset kasvot, niin siitä on hyvä lähteä meikkaamaan. No niin, jäähänpä seuraa tilannetta ja Jaska ottaa tarkasti kuvia sieltä, että mitään ei jää huomaamatta. Sanni pyysi mua vähän ohentaa tätä massaa täältä ja sehän hoituu, kun on kunnon työkalut mukana. No nyt ollaan taas Kiira tiskialtaalla. Mitäs nyt on tapahtunut? No nyt ollaan laitettu väriä ja nyt ollaan pesemässä sitä pois, että täällä itse asiassa näyttäisi sen verran hyvältä, että sävy alkaa hipoa täydellisyyttä. Jälleen kerran. Mitä luulet, tarviiko sitä taittaa ollenkaan? Ei tarvi. Alun perin tuossa oli vähän kysymysmerkkinä sieltä ne huonommat latvat, että jaksaako ne pitää sitä väriä siellä, mutta että tosi hyvältä näyttää ainakin tällä hetkellä, niin eiköhän se ole tässä. Ei voi kuin kehua. Mites Jenni, ootko ollut koskaan näin onnellinen? Kyllä tämä nyt hipaa melkein niin kuin sanottiin täydellisyyttä, että aika kiva tämä on. No nyt alkas Kiira olla oikeastaan leikkausta ja meikkiä vaille Jenni valmis, niin mitä luulet, me aikataulullisista syistä niin joudutaan lähteä nyt hakemaan vieras, niin pärjäätkö täällä ilman meitä? Paremmin nyt kun te lähette, että... Selvä, ymmärrän vinkin, me lähdetään varmaan samaan tien, niin moi moi Jenni. Täällähän se Ville on. Moro moro. Terve terve. Mitä isältä? Hei, hyvä nää. Sulla oli tässä jossakin joku rafla, mihin me voitais mennä vähän katteleen. Niin joo. Lähdetäänkö saman tien? Tossa on toi riffi. Joo. Mennään sinne. Okei. Okay. Terve terve. Moi. Täällähän on toinenkin isältä. Moi. Moro moro. Moi. Niko terve. Jussi moi. Mites aikaa? Hyvä nää. Terve. Samat sanat. Hyvä. Kerrahan moi. Ville lyhyesti, että minkä takia me oikein valittiin tää rapla, että mitäs teillä on tekemistä keskenään? Meillähän on pitkä historia keskenään. Kerro vaikka, että mistä se niin kuin alun perin alkoi tää teidän yhteistyö? Ville Studiolla oli Helsingin parhaat jatkot aina silloin 2000-luvun alkupuolella. Okay. Missä vaiheessa sä huomasit, että Ville osaa kuvata? Kyllä se kävi ilmi, että sillä oli sellaisia laitteita siellä aika paljon. Ja
nähtiin Villen jälki. Ja meillä sattui alkaa maailman kiertue siinä ja me vähän niin kuin huijattiin Ville mukaan. Ville oli koko ajan mukana ja siitä tuli semmoinen kirja kuin Route 69. Okay, ja se on niin kuin, mulle itselleni se, on, se kirja on melkein tärkeämpi niin kuin muisto tai semmoinen pala mun elämää enemmän kuin mikä meidän levy. Minkä ikäinen se Ville oli silloin, kun sä hyppäsit siihen kelkkaan, siihen kiertueelle? Vähän yli parikymppinen. Sen jälkeen mennyt kenties ammattimaisempaan suuntaan, että Ville on tehnyt niin monet levyn kannet ja promosuutit, että en mä osais laskea kuinka monta. Okei. Okay. Niin todella monta. Ja itse asiassa täällä ravintolassakin niin löytyy paljon tätä Villen tuotantoa. No lähestulkoon kaikki. Sopiiko, että ihan vaikka muutama käydään kattoo tästä, jos sä haluat esitellä vähän paikkaa? Joo, joo, mielellään. Tämä on siinä mielessä jännä, että nämä on nämä taulut tehty, niin onko näin, että alumiinilevyllä? Joo, suoraan alumiinille printattu, niin siitä tulee se oma fiiliksensä siitä, kun siinä ei ole mitään pohjalla ollenkaan, vaan se on suoraan sille alumiinipinnalle, että tulee se killot ja kaikki sieltä silleen. Niin kuin. Joo. Tämä nyt ei ollut ehkä semmoinen tyypillisin promokuva, mikä olisi tuolla lehtien kansissa, mutta silloin samalla kun otettiin nyt lehtien kansikuvia, niin sitten samalla tuli tehtyä vähän tämmöistä taiteellisempaa osastoa mukana. Joo. No, muutama sana Ville Villestä, mitä tässä taulussa on? Tää oli itse asiassa, tehtiin, tää ei ollut promokuvia, mutta ihan erikseen, semmoinen ruotsalainen Close Up-niminen rocklehti, niin ja se oli tosiaan niiden uuden vuoden keikkaan liittyvä kansijuttu silloin, niin sitten ne halusivat, että siinä olisi niinku champagnea mukana siinä. Okei. Okay. Tässäkin on ihan huikea fiilis. Sitten mä pyysin valolta itse, kun baarin nimi on Riffi, niinku. Mä kysyin, että mikä on maailman paras riffi, niin tässä sitten on hänen mukaansa maailman parhaimman riffin nuotit ja hänen toi signeeraus. Smoke on the water. Kyllä. No miksi mies pyörty? Mikäs tossa on niinku tarina kuvan takana? No jos on nähnyt mut joskus soittamassa, niin se on aika, tietää, että se on aika fyysistä hommaa. Oikeesti tää on 5 sekuntia keikan jälkeen. Tuli lavalta ja tohon ja en mä nyt tos kauan maannu, mut Ville nappas siitä 5 sekunnista tollasia. Tää on niinku itseasiassa mun mielestä mun suosikkikuva kaikista Villen kuvista, mitä se on meistä ottanut. Joo, kyllä se on semmonen niinku kaikki se on antanut olla. Joo. Okay. Mut hei, mun pitää mennä radioon, mulla alkaa ohjelma. Okay. Oli siisti nähdä. Kiva nähdä. Hei, hyvä. Kohtahan meillä alkaa muuten uusi näyttely teidän kanssa. Niin näytäni, joo. Tulee taas kiitos tuhannesta. Kiitos, oli kiitos. Oli äärettömän mukava jutella. Joo. Kiva näköinen kuppila sulla. Kiitos, tervetuloa toistekin. Joo, ilman muuta. Oli kyllä mielenkiintoinen ravintola. Ei ole ihan vähän aikaa tullut käytyä vastaavanlaissa. Mutta sulla oli Ville joku muukin paikka, mihin me oltais voitu mennä. Mikäs, lähdetäänkö suoraan vai? Lähdetään suoraan, paitsi itse asiassa mun tuli täältä muuten mieleen, hei. Okay. Tässä voisi olla itse asiassa, kun sä kysyit sitä, että onko semmosia mieleenpainuvia muistoja jäänyt tuolta niinku maailmanmatkojen varrelta. Niin tässä on niinku lähinnä toi Slashin kommentti on ehkä enemmän se, mikä on niinku semmoinen muisto. Mä asuin siellä Losissa kuitenkin monta vuotta. Okay. Monta vuotta asuin ihan pysyvästi Losissa ja siellä tuli kans kuvattu sitten niinku paikallisia Jussi Kuusysen ja Ville Valoja, niin kuin muun muassa Slashia ja Steven Tyleria ja tällaisia. Kyllä näitä on ja huikeita kuvia täällä on kyllä, ei voi muuta sanoa. Ihan. On näitä kivaa ollut tehdä ja Jussi on ihan ehdottomasti aina yksi mun parhaita ystäviä ollut. Ja näitä ihan kyllä hyviä tyyppejä saanut tutustua. Jaa, kivaa. Mutta tiedätkö, nyt jätetään tää ja lähdetään katsoa seuraavan mestan. Lähdetään, niin katsotaan mitä sieltä löytyy. Joo. Missäs me nyt ollaan? Tää on ehkä siistein mesta Helsingistä jotenkin. Okei. Okay. Laiva. No en olekaan monesti laivalla ollut. Ei muuta kuin vanha laiva vielä. Lähellä näyttää, että. Joo, kiva. No kiitos. Ei oo kuitenkaan Vaasa-laiva. Terve, moi. Terve, Niko. Terve, Leo. Hei. Moi. Moro. Hei, kato, moi. Kiva nähdä. Kiitos, pitkästä laivaa. Kiitos, sama. Moro. On sulla ainakin komia paatti. Tää on tällainen, joo. Kertokaa, että miksi? Mitä yhteistä teillä on? Tai miksi sä Ville täällä oot ruukannut käydä? Mä oon tehnyt pari ainakin videoa täällä näin. Ja muutenkin tää on niinku vaan ihan vaan niinku hieno mesta. Niin, okei.
Joo, aina kun Ville käy täällä, niin pakko päästä uimaan. Pakko hypätä. Onko mahdollisuus nähdä tänään, kun hyppäät uimaan? No pitää kyllä hypätä. Selvä. Kyllä mä haluan. Se on hyvä, että sinä hyppäät. Minua ei tarvitse tällä kertaa hypätä. Mä oon uhonnut koko tämän reissun ajan, että jossakin vaiheessa niin mä hyppään uimaan jostakin. Mutta se ei ole vielä nyt. Ei ole vielä vastaan. Sut heitetään. Niin, kyllä. Totta. Olen käytettävissä. Niin kuin tuossa videossa aivan. Mitäs muuta? Järjestättekö te reissuja tässä vai minkälaista toimintaa teillä on tässä laivalla? Me ollaan perustamassa tähän ravintolaan, mikä avataan 30.8. Okay. Nimeltä Sorom Noob. Eli se on niinku sellainen meitäkin yhdistävä tekijä, että Ville kuvasi siihen sellaisen promovideon, mikä löytyy tästä. Näin kun laitat niin tähän YouTube-videon siihen kuvaukseen linkin, niin sieltä löytyy promot. Muistakaa siihen katsoa tämä. Onko ihan paha ajatus? Olisiko voinut näyttää vähän tätä? Voin, kyllä. Lähdetään katsomaan. Ville tietää tätä jo niin hyvin? No, sisältä tämä vasta onkin hieno. Tässä on tällainen, tätä sanotaan, niin kuin, onko tämä nyt sitten deckhouse, tällainen kansimökki. Tuolla Jani Tuomisalo. Tervehdys. Tätä. Make, tässä on Markus Hämsen. Make voi esitellä laivaa ja kertoa storya. Ai, mutta sulla ei mikki. Ei mikki. Hei, käydäänkö alhaalla? Katsotaan, mitä sen löytyy. Yes. Joo. No nyt alkaa näyttää kyllä jo niinku upealta. Siis tähänkö on tarkoitus nyt sitten, että tulee ruokailutilat vai? Kyllä, joo. Et meillä on vielä remppa kesken, että saadaan kaikki täällä nyt minttiin. Mutta meillä tulee tuohon perälle rakennetaan keittiö. Joo. Ja sitten tästä lähtee kaikki nämä veksit. Meillä on nyt uudet penkit täällä, tehdään niihin vielä pöydät. Ja sitten siinä elokuun lopussa olisi tarkoitus avata. Tai avataankin 30 päivää. Okei. Okay. Nyt spektaakkeli. Ville hyppää mereen. Ei siinä mitään spektaa, sehän on joka kerta täällä. Niin, kyllä se mitään. Ville spektaakkeli. Ei siinä mitään spektaakkeli. Videon huipennus. Mutta ei muuta kuin vaatetta vähemmän ja anna mennä, niin minä taputan sillä aikaa. Pitää ottaa tää. Hyvä. Oi. Kiitos, että saatiin käydä laivalla. Kiitos paljon. Kiitos teille. Oli poikkeuksellisen hieno mesta kyllä. No, ei sitä tiedä, vaikka joskus myöhemminkin tulisi käymään. Tervetuloa. Niin. Anytime. Kiitos paljon. Hei, me lähdetään seuraavaan mestaan. Tsemppiä sinne. Hyvä. Kiitos paljon. Hei. Hei. Me nähdään pian taas. Yes. Moro. Moro. Moi. Kombucha. Eikö hyvä? On. Kombucha on kyllä hyvä. Keurulta on tämmönen yksityinen. Se on vissiin Suomen ensimmäinen kombuchan tekijä ollut. Mm-hmm. Mun mielestä tää on niinku ainakin tähän mennessä paras, mitä on maistanut. Saattaa sisältää tuotesijoittelua. Mut hei, nyt kun Ville ollaan käyty kaikki ravintolaa pitävät muusikot läpi, niin mihin mennään seuraavaksi? Pidetään studioa pitävä kampaaja. Niin varsinaisesti se on kyllä ihan kampaamo, mutta siinä on itse asiassa nykyään mun valokuvastudio samassa. Okei. Okay. No. Tämän verran täytyy paljastaa, että se on tuttu paikka mullekin. Että mä oon käynyt siellä ennenkin, mutta mielenkiinnolla palaan. Moro. No moi, mukava nähdä. No kyllä, miten menee? No mitäs tässä, moi. Kiva kun tulitte. Kiva. Nyt mä en edes kysy, että mikä teitä yhdistää, koska mä tiedän tän tarina. Ja te teette yhdessä kuvausproduktioita ja Maria laittaa tukkaa ja meikkejä ja Ville hoitaa sitä enemmän tuota kuvauspuolta, mutta 15 vuotta ollaan tehty yhdessä. Niin totta, joo. Me niin, aloitettu. Siis me ollaan tehty niin 15 vuotta. Me aloitettiin Reekasta. Eka vai olikohan Nightwish? Nightwish oli kyllä kans on sitkin 15 vuotta niiden ekoista. Niin, tällähän on hyvät. Joo. Studiopuitteet, kun tämä on tosiaan tää on niinku Studio Marilyn, että mä teen täällä sit niitä meikkejä ja hiuksia ja sitten me ollaan tehty nämä olosuhteet silleen, että Ville pystyy sitten tekemään myös henkilökuvauksia. Me ollaan tehty enemmän noita niinku mainoskuvia, promokuvia, niin tämä on musta ihan hauska silleen, että sunnuntaisin rupeen kuvaamaan täällä. Me tehdään arkipäivät, tehdään noita mainosduuneja ja sitten sunnuntaisin kuvaan niinku yksityisihmisiä. Hei Maria, näytä vähän mitä muuta täällä on. No siis mitä, tää on tämmönen sokkeloinen 50. Tää on itse asiassa mulle myös tämmönen olohuone, että mä oon halunnut rakentaa vähän tällaisen erilaisen paikan, että mistä tulee hyvin tää elokuva, musiikki ja kuvaukset ja tää teatteri, mitkä sitten taas mun intohimoi. Mutta tässä on esimerkiksi, me nyt rakennetaan tähän mun ja Villen duuniseinää. Meille tulee tämmönen valokuvanäyttely olemaan täällä aina. Et me laitetaan sitten tähän näitä meidän yhteisiä projekteja. Tässä on alkusoittoa. Se
tutun näköisiä naamoja, mitä nähtiin jo aikaisemmassakin vierailukohteessa. Sielläkin, ja Nightwishkin oli edellisesti, tuo Apokalyptika on tuolla. Ja... Hei Maria, mitä mieltä, jos me nyt ei häiritä sua tänne enempää? Me ollaan tosi kiitollisia, että saatiin nähdä ylipäätään tämä paikka, että sä tulit näyttää. Mahtavaa, kiitos, että tulitte. Mut miltä tuntuu? Lähetkö illalla keikalle? No, alkaa 8:00. Totta kai mä keikalle lähden, ilman muuta. Kaikki kaverit mukaan. Joo. Joo, sen kiitos. Jälkeen siellä on meitä ainakin 10. Niin. Minä ja Ville. Näin, joo. Mut hei, hyvä. Me lähdetään jatkaa. Kiitos ihan super paljon. Kiitos paljon. Me nähdään taas. Me nähdään taas. Nähdään. Moi moi. No nyt on puoli Helsinkiä kierretty, niin pitäisikö me syödä välillä jotakin? Alkaa olla aika kova nälkä oikeesti jo. Sä saat etsiä ruokapaikan ja sen jälkeen lähdetään katsoa se muuttuja. Joo. Et minkä niin. Näköinen. Mä luulen, että siitä tulee ihan huikea. Joo. Toivotaan varmasti. Näin. Niin. Hätä etti. Hyvä. No nyt olisi Jenni sitten aika lähteä katsoa, miltä sä näytät. Ootko sä valmis? Olen valmis. Jännittää ihan hirveästi. Kysypä, jännittääkö mua? No, jännittääkö? No kyllä mä vähän jännittää. Hei, laita silmät kiinni. Joo. Äläkä missään tapauksessa aukaise. Nyt voitte laittaa. Joo. Ja mä vien sua olkapäistä kiinni, kun tässä on portaita muutama askelma, niin voit luottaa minun vahvoihin käsivarsiin. Mutta mennään pikkuhiljaa. No niin. Ensimmäinen. Jännittää vielä enemmän kuin no kyllä, kyllä mä nyt näistä selvitään kaksista. Toinen korkeintaan kaatuu. Ja nyt on viimeinen porras. Sitten lähdetään peiliin, ettei älä missään tapauksessa vielä aukaise. En aukaise. Ja otetaan vielä yksi askel lähemmäs, varmasti näet. Nyt sulla on tässä ympärillä vähän lähimmäisiä ja kavereita ja meidän päivän työntekijöitä tässä, ketkä on osallistunut tähän. Ja nyt ihan hetken päästä niin me nähdään, että minkälainen se muutos on ollut. Haluatko jo kohta aukaista silmät? Kyllä mä ehkä haluan ennen kuin mä pyörryn jännityksestä. Okei. Okay. Älä vielä aukaise, mutta nyt sä voit aukaista. Yeah. Aivan huikee! Ihan mieletön. Olisitko ikinä uskonut, että se muutos olisi näinkin iso? No en ajatellut kyllä. Onpa hieno. Joo. Ja se, vaikka loppujen lopuksi sitä pituutta ei ihan hirveän paljon ole lähtenyt, mutta mä en tiedä, näetkö tästä, jos mä vähän yritän sua kääntää, että miten tää on porrastettu tää hius täältä, niin se on aivan totaalisen erinäköinen se lopputulos siinä. Ja miten tasainen ja kiva väri siihen on saatu aikaan. Toi väri on tosi ihana. Mitä tykkäät paidasta? Paita ihan mahtava. Väri sopii ruskettuneeseen ihan niinku. No se on kyllä täydellistä. No mitäs on mieltä sitten Kiira? Sä pääsit tätä tukkaa oikeastaan eniten laittamaan, niin mitäs fiiliksiä sulla on tästä? Oh, todella kaunis nainen sieltä kuoriutui. Ihanasti. Mä tykkään tuosta, että se lämmin väri lämmimällä iholla, niin se tasoittaa ihan äärettömästi ja tuo sun parhaat puolet esille sieltä. Kasvoista ja silmistä ja... Tykkään kyllä itse tosi paljon. Ja jos ajatellaan sitä, että mikä se oli se tilanne siinä vaiheessa, kun oltiin tehty sitä värinpoistoa siinä ja vaalennettu. Että olisi pääsiäistunnelmi olisi sopinut hyvin, mutta aivan huikean näköinen kyllä tuo lopullinen väri. No mites Maarit, sä meikkasit, ootko tyytyväinen lopputuloksiin? Olisitko tehnyt jotakin toisin? En itse asiassa, että mun mielestä toi kuparinen sävy sopii sulle tosi hyvin, varsinkin nyt kun sulla on vähän ruskettuneempi iho. Yeah. Ja me jätettiin toi meikkipohjakin tommoseksi vähän helemmäksi, läpikuultavammaksi, että me ei lähdetty sieltä hirveästi peittelemään mitään, koska Jennillä on tosi nätti iho siellä alla. Ja just vahva meikki ei aina tarkoita mustaa, että siellä on nyt vahvempi meikki, mutta se on tommonen kuparinen ja kivasti tuolta säihkyy noi sun silmät ja nätisti tulee sun luuso esiin nyt, kun on sieltä pikkasen korostettu poskipäitä. Ihanaa. Mitä luulet? Uskaltaako tällä ulkoasulla lähteä illan keikalle? Tällä ulkoasulla lähdetään illan keikalle riemuiten. Hieno, hieno, toivottavasti en tuota pettymystä sitten illan päätteeksi. Se jää nähtäväksi. Hienoa. Mut tehdäänkö semmoinen temppu, että aletaan valmistautua. Meidän pitää lähteä vielä laittaa tavarakin sinne keikkapaikalle, mutta nähdään siellä 8:00 alkaa soitannat, niin ei muuta kuin nähdään koko porukka siellä sitten illalla. Tehdäänkö näin? Ehdottomasti. Hyvä. Kiitos. Olet enemmän kuin pyydän, liian kaunis koskettaa. Sinun hymysi vain huomais, jos vika minun on. Niin mä lupaan, että muuttuu vielä.
sua vain tiukemmin. Olet enemmän kuin kukaan toinen. Tästähän voi sydämessä kaipaus polttaa. Okei, nyt tulee. Elikkä bussia otteli siinä ja me tultiin sieltä salamykkäisesti takaa pitkän mikin kanssa koputtelemaan olkapäähän. Ja Jennillä oli semmonen tukka, että sillä oli tähän asti aivan tummaa. Ja sitten oli vaalennettu tästä niin kuin se loppupätkä. No kysytään teille, mitä mieltä te olette? No miltä Jenni nyt tuntuu, kun keikat on ohi ja ilta on tullut, niin vieläkö tunnet olevasi kaunis? Tosi kivalta tuntuu ja tunnen erittäin olevani kaunis kyllä. Ja ei kaduta, että lähit mukaan? Ei ollenkaan. Oli tosi kiva kokemus. No hyvä, cool. Mites Ville? Sä kävit uimassa ja... Se oli mahtava. Mulla ei ollut suolasuihketta autossa, mutta sä sait sen hyvin kuntoon sillä meriveellä. Ja... Se on paras suolasuihke, se merivesi. Ja, totta. Ja kohtuu edullinen. Mikä? Kohtuu edullinen. Niin. Joo. Luomu. Totta. No mitäs mieltä Jennistä nyt, kun iltahämärässä katsoo, niin toimiiko? Toimii tosi hyvin. Joo. Tosi hienoa työtä olette tehneet. Mitä sä tykkäät tästä paijasta, kun me aprikoitiin sitä pitkään, että onko liian jo keltainen? Se on aika kirkas, kyllä. Mutta se on pirteä toisaalta. Niin. Mutta on kirkas. Mutta joo. On. Hyvä on valinta. Kyllä. On se hyvä valinta, kyllä. Kyllä. No mitäs Aleksi, meidän randomi kuulija tältä ravintolasta, niin kommentoi säkin jotakin. Musiikki oli hyvä, malli on äärimmäisen kaunis. Olisi varmaan muutenkin, mutta vielä noin vaatteet ja hiukset on kyllä on hyvät, erittäin hyvät. Ja, hyvä oli meininki. Mun mielestä, niin kuin, voisi sanoa, että mä tiesin, että biisit on hyviä, mutta silti positiivisesti yllätyi illan tunnelmasta ja esiintyjän esiintymisestä varmuudesta. No kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Kyllä. Saanko mä nyt tämän mun juoma, minkä sä oot mulle ostanut siitä näistä kehuista, niin juosta. Joo, okay. Ota nyt, sä voit sen ottaa. Saanko mä laatikollisen, niin kuin luvattiin? Saa, totta kai sen saat. Säkin näytät tosi hyvältä. Saanko mä toisen laatikon? Kiitos. Joo, siitä voidaan neuvotella. Joo. Mutta kaikin puolin, niin mitä tässä nyt jututtaa, jos kaikki on rehellisiä, niin päivä oli aika onnistunut. Ja ainakin siis mulla ja Jaskalahan ei ole mielipiteitä, joten Jaskankin puolesta voin sanoa, että äärettömän kiva oli ollut Villen kanssa tämä päivä. Ja ihan huikea muutos. Q-Timein kampaamoon, niin paljon kiitoksia. Aivan huikeata työtä siellä tehtiin. Ja niin väsyksissä, ettei jaksanut sitten enää koko porukka tulla tänne. Mutta... Ja Karitalle kiitos paljon. Ihan uskomattomasti veti tuossa mun kanssa ja on otettu, että tulisi paikalle. Niin... Mahtava päivä just siinä, kun oli semmoinen, että on paljon riemua ja sitten tulee tätä sun hyvin alakulasta, mutta erittäin kaunista musiikkia. Se oli ihan semmoinen, rupesi ihan itkettää siinä jossain kohdissa. Ja tuossa lopussa oli hieno oivallus tuli tuosta sun viimeisen laulunsa, että olen tässä, jos etsit taikaa. Että siinä jotenkin kiteytyy kaikki hienosti. Elämän taika. Tässä ja nyt. Siinä se vaan on. Joo, kiitos kaunista sanoista. Kyllä niitä on monta kyyneltä on vuodotettu, kun niitä on kirjoitettu. Että se on hyvä, jos sieltä jotakin välittyy ja voi poimia. Arvostan näitä sanoja. Hienoa. Me aletaan Jaskan kanssa suuntaamaan niin Kotkaa seuraavaksi. Ja yritetään unohtaa hetkeksi sitä Helsinkiä. Lähteä katsomaan muuta maailmaa. Mutta hei, kiitos kaikille. Kiitos paljon teille. Mukavaa, että olitte mukana ja tehdään ilta tähän. Selvittiin Helsingistä. Olisitko uskonut? No oli se kyllä vähän. Se vaati uskoa, sanotaan näin. Joo, mutta hyvin meni kaikki ja tavatti mielenkiintoisia hahmoja. Ja taas tuli ihan loistavan näköistä tukkaa. Kyllä kampaaja tossa. Jos jotkut, niin kampaaja tossa. Mutta mä heitän sut tähän lentokentälle ja ota lento vaikka Ibizalle. Sulla on vuorokausi aikaa tehdä mitä haluat, niin nähdään seuraavan kerran perjantai-aamuna Kotkassa. Selvä. Ei muuta kuin lykkätil. Lento Ibizalle ja takaisin, niin siinähän se vuorokausi netisti menee. Kyllä, ota yksi GT-lento tänne. Vaikka kaksi. Selvä. Moi moi. Moi moi.